Sokeri maksaa itse. Tuota hevonen saada. Vähän pieni on. Joo. Eikö ole hyvä hevonen löydettiin, mutta oli valjaas kiinni vielä. Kyllä se on sokeri. On. Kyllä se Veitse tai puukolla pitäisi kuulemma tehdä tämä. Kurje. Karhuja ja pieniä karhuja. Hieno. Niin monen kertaan tehty ja kuivattu. Ja sitten kun on käsitelty, niin vielä näplätty poruksi. Mutta eipä hän kävele vastaan kauhean näkyään. Ja sitten noi on mun itse tekemiä hirveluukoruja. Niin, oliko ne 42 € on se setti. Joo, mä kysäsen. On perinteinen juureleivottu saaristolaislimppu. Täältä voit maistaa omenamehuleivottua. Maidoton vaihtoehto. Kiitos. Itsekin on varsin. Niin. Tämä on värttinällä kehräämistä. Täytyy nostaa seisomaan, kun tulee niin lyhyt pätkä kun istua. No niin, olen joskus nähnyt tämmöistä. Niin, joo. Museossa lähinnä. Joo, aivan. Kun näähän on nyt jo yli 200 vuotta olleet pois käytöstä rukin ilmaantumisen jälkeen, niin värttinät jäi pois käytöstä. Ei siinä semmoista terävää piikkiä olekaan, mikä prinsessa ruusut pistää. No tää on vähän kulunut tää piikki, kun se aina putoo tähän kivilattialle. Piikki on hiukan kulunut. Täytyyhän sitten tää työ keskeyttää ja kerii sitä tähän. Piimä onkin kummasti hyvä juo. Ja tästä tulee sitten villalankaa vai? Tästä tulee villalankaa. Tässä on valmis lanka kerrattu 2 lankaa yhteen. Et tästä se täytyy sitten uudelleen panna tähän värttinään ja kiertää 2 lankaa yhteen. Eli ensiksi on värjätty villat ja sitten ne no, villat on värjätty, ja... joo, ja sitten karstataan, joo, ja sitten kehrätään. Ei värjäys ole pakko, mutta oli niin mukavat värjäyskurssit, niin mä panin sitten sinne villaakin vielä lankojen lisäksi. Joo, ja täälläkin on tommonen kankaanvärjääjä. Juu, hänen saman henkilön kursseilla mä olin. Ja oli suuri kiusaus värjää myös villaa, eikä pelkästään lankaa. Ei ole ihmisille ennen vanhaan tullut aika pitkäksi, vaikka ei ole tullut aika pitkäksi, että ei yhtään voinut kyllä olla laiskana varmaan koskaan kyllä, kun aina täytyy tehdä jotain. Tämäkin on niin kauhean hidasta hommaa, että kyllä rukin kanssa paljon helpommin kehrää ja pikemmin saa lankaa. Tämä on loppujen lopuksi aika hidasta, että kyllä se lanka sitten vähän täytyy katsoa, mihin sitä käyttää, kun sitä sai valmiiksi. Pois, mutta kun ne sai kerran olla, niin mä syön tolleen tuon sitten jälkeen.
Ennen rukkia oli nämä värttinät. Tämä on nyt yli 200 vuotta ollut värttinä pois käytöstä, kun rukki keksittiin. Nimittäin täältä, niin voisin panna. Joo. Missä mutta tämä täytyy vaan itse sitä aina kiertää vähän. Nyt katsomassa käsittää. Heitämään pitsiä. Tiedän. Tehtiin ilmakuva tästä. On siipien ilma ollut kumminkin, kun on tehty kuva. Niin, joo. Tämä on 1600-luvulla Someron kirkosta heitetty ulos uskonpuhdistusta aikana. Ja sen on tietenkin, eihän siis niitä mettäsuoja pois ole ollut niin kuin siitä alkaen. Mutta sitten sen on joku ottanut talteen ja se on tullut tänne taloon sen takia, kun täällä arvostetaan kaikkia vanhaa. Täällä oppii kaikkea näistä. Siinä on tuohinippu ollut aina oikein Niin tuohia vai tervaksia tai jotain, joo. Joo. Näin mulle kerrottiin. Pimeän aikaan. Sorrettu. Niin kyllä mä oon tuulastanut, mutta silloin on ollut joku myrsky tai ottavan.